Rakas kuulija, tervetuloa kiertoajelulle paranormaalien ilmiöiden pariin. Tällä matkalla voit kokea kaukoparannuksen, nähdä enneunen tai jopa levitoida. Räyhähenki ja lumimies, no vanhat veijarit, saattavat säikyttää sinut, mutta ei syytä huoleen. Matkaoppaana mukanamme on Harri ja Ilkka Virolaisen upea teos Yliluonnollisten ilmiöiden ensyklopedia. Tervetuloa siis mukaan. Tervetuloa. Nyt tulit luvanneeksi melko paljon tältä lähetykseltä. Niin, minä voin lupailla kaiken näköistä luettuani tämän kirjan. Uskon sen. No Janne, vähän erityyppinen kirja tarttui tällä kertaa käteen. Näin voi sanoa. Tämä on varmaankin tietokirja noin niin kuin lajityypiltään, mutta sanotaan, että tämän tieto on hieman poikkeuslaatuista tämän teoksen. Ja koska olit selvästikin aikeissa esittää minulle jonkun hankalan kysymyksen, niin varastan tässä nyt ikään kuin vuoron. Aha. Millaisella mielellä lähdit lukemaan tämän kaltaista teosta? Niin, ehkä pakko myöntää, että ehkä hivenen huvittuneena jopa ja voisiko sanoa jopa vähän pilkallisesti lähdin tätä lukemaan, että mitäköhän tänne on kirjoitettu, mutta toisaalta myös vähän uteliaana, että miten täällä kuvaillaan ja kartoitetaan tätä paranormaalien ilmiöiden kenttää. Entä itse, mikä oli lähestymiskulmasi tähän kirjaan? Pyrin säilyttämään mieleni avoimena, kuten myös teoksen aikana kehotettiin useammankin kerran. Aihe sinällään minua kiinnosti. En ole erityisemmin perehtynyt yliluonnollisiin ilmiöihin, mutta toivoin lukevani tässä sitten tällaisen jossain määrin tieteellisen tai analyyttisen katsauksen tällaiseen selvästikin paljon esiintyvään aiheeseen ja aiheeseen, josta ihmisillä on paljon kokemuksia. Eli lähdin suhteellisen positiivisella mielellä liikkeelle. Mutta positiivinen ja avoin mieleni ei kantanut sitten ihan koko teoksen loppuun. Miksi näin? Sanoisin ehkä, että teoksen tekijät hän mainitsevat olevansa tutkijoita. Ovatko peräti tohtoreita tässä esipuheessa, kun tästä kerrotaan? Kyllä, mielestäni joo. Joo, ja jos olen oikein ymmärtänyt tieteellisyyden tai tieteellisen tutkimuksen tekemisen, niin käsittääkseni tällaiseen kuuluu jonkinasteinen kriittisyys kuitenkin tällaiseen tutkimukseen, ja sitä en ihan tästä teoksesta löytänyt, ja tämä ehkä käänsi hieman näkökulmaani. Joo, ihan mahdottoman kriittisiä näitä väitteitään, omia väitteitään kohtaan. Veljespari, ymmärtääkseni identtiset kaksoset jopa, ahaa, Harri ja Ilkka, niin eivät ole, eli tämmöistä kritiikkiä eivät harrasta, vaan varsin kritiikittömästi heittelevät näitä väitteitä ilmaa. Ja en tiedä, harrastitko itse tätä, mutta hieman lähdin itse tutkimaan sitten näitä väitteitä tämmöistä Google-tiedolla seilaamaan. Ja enpä tutkinut sen tarkemmin. Minä uskoin suoralta kädeltä kaiken, mitä tässä sanottiin. Ihan muutamia kohtia mielenkiinnosta tarkistelin tuolta. Ja varsin pehmeiksi osoittautuvat nämä väittämät kyllä, ikävä kyllä. Voitko antaa esimerkin tällaisesta, tämä alkoi nyt kiinnostaa? No joo, esimerkiksi täällä monen tämmöisen henkilön kohdalla, mitä täällä kerrottiin, niin kerrottiin myös heistä, ikään kuin heille luotiin tämmöistä uskottavuutta sillä, että he ovat esimerkiksi tohtoreita hekin, joista tässä kerrotaan. Mutta esimerkiksi eräällä henkilöllä tämä tohtorin tutkinto oli jonkinnäköistä nettiyliopistosta hankittu ihan tämmöisellä käteisellä rahalla. Lisäksi, jos en nyt aivan väärin muista, niin tässä kerrottiin tämmöisestä valoravinnolla eläneestä miehestä tai elävästä miehestä, joka on saanut kyllä myös jonkinlaista ikään kuin tietoutta tästä valosta ja luonut sillä tietoudella suuria keksintöjä, kirjassa väitettiin. Ja lähdin tutkimaan näitä keksintöjä ja yksi näistä keksinnöistä taisi olla muistaakseni tämmöinen ruohonleikkurin jonkinnäköinen käsiosa, joka parantaa ranteen asentoa, että hieman
ikään kuin ajattelin, että onko tämä nyt sitä, mitä maailmankaikkeus meille haluaa tarjota, mutta toki ruohon leikkuu voi olla rankkaa ranteelle. Ehdottomasti näin, ja jos valoravinnon avulla päästään luuvalosta eroon, niin onhan se jo saavutus sinällään. Kyllä, ehdottomasti. Joo, siis ehkä kaiken kaikkiaan tämän kirjan ongelma oli se, että tässä ikään kuin esitettiin, mitä tässä nyt oli alalukuja, useita kymmeniä kuitenkin, erilaisia tämmöisiä yliluonnollisena pidettyjä asioita, ja nämä kaikki ikään kuin annettiin ymmärtää, että kaikki ovat erittäin selvästi todistettuja ja olemassa olevia, ja yhtä lailla lumimies kuin henki parantaminen kuin ilmassa leijuminen ja tietokoneisiin vaikuttaminen ajatuksen voimalla, niin kaikki toimivat ihan aukottomasti ja yksiselitteisesti. Jätti epäilyksen, että minkä takia kukaan edes epäilee tätä asiaa, jos se kerran on näin ilmiselvää, ja kaikki populaarikulttuurissakin esitelty yliluonnollisuus on paikkansa pitävää. Kyllä, tämä oli nimenomaan se omakin lukukokemukseni, ja sanotaan, että ne asiat, joita lähdin tarkastelemaan, niin ne eivät kovin tiukkaa tarkastelua sitten ikävä kyllä kestäneet, mitkä tässä sitten esitettiin NS päivän selvinä tosiasioina. Joo, ja kiinnitin myös huomiota tähän, minkä jo mainitsitkin, että tässä lähes jokaisessa luvussa käytetään auktoriteettiperusteluna sitä, että tämän asian on ilmoittanut tohtori tai professori, mutta se, että minkälaisesta tohtorista tai tohtorin tutkinnosta on kyse, niin tätä ei tässä juurikaan avattu. Ja sitten kun esimerkiksi täällä mainittiin yhtenä auktoriteettina Uri Geller, ja toki tässä kirjailijat itsekin totesivat, että hän on kieltämättä jäänyt monesta huijauksestakin kiinni, mutta hänellä on myös aidosti todennettuja yliluonnollisia kykyjä, niin vaikea sitä oli ihan vakavasti ottaa. Niin, ikävä kyllä. Olisi ihan maailma jännittävä, jos kaikki nämä kirjan esittelemät ilmiöt olisivat ihan todellisia, mutta ehkä niin ikävä kyllä ole. Näin, se on ehkä vielä tämänkin luettuaan pakko olettaa. Herättikö tämä kirja sulla mitään semmoista niin kuin mielenkiintoista ajatusta, tai vähän vielä laajentain, löysitkö mitään hyvää tästä kirjasta? No, semmoista pohdiskelua sitten, kun minusta ainakin vaikuttaa, että veljekset Harri ja Ilkka ihan vilpittömästi uskovat näihin. Semmoinen tavallaan semmoinen ajatus tuli, että mistä se kumpuaa, semmoinen usko näihin ilmiöihin ja mikä on se ilmiö siinä taustalla, että tavallaan tämä, no, kenties todellinen maailmankaikkeus ei riitä, vaan sitten pitää mennä tuonne yliluonnolliseen ja ehkä osittain jopa kuvitellun puolelle. Okei. Tämä oli ehkä semmoinen, mitä vähän piti sitten, mikä herätti tämmöisiä pientä pohdintaa. Joo. Entäs itsellä, että minkälaisia ajatuksia heräsi? No teen nyt tässä tällaisen paljastuksen, että minä en ihan täysin sulje pois osaa näistä teoksessa esitellyistä asioista. En lähde sen tarkemmin erittelemään, mutta esimerkiksi jonkinlaiset ruumiista irtaantumiskokemukset tai tämmöinen kaukoparantaminen, mitä tässä mainittiin, niin vaikuttaa olevan siinä määrin todellisia ilmiöitä, että moni ihminen on kokenut tällaisen olemassaolon. Ja sehän ei tietenkään tarkoita, että nämä ilmiöt olisivat totta, vaan että on jonkinlainen ilmiö, mikä saa ihmiset uskomaan näihin. Ja sillä tavalla siis tässä teoksen ikään kuin tämä lähtöajatus, että nämä ilmiöt voivat pitää paikkansa, vaikka niille ei ole tieteellisiä perusteita tai niin kuin tieteellistä todistusvoimaa, niin tämä lähtöajatus oli sinällään hyvä, kiinnostava, mutta tämä käsittelyn tapa kyllä vesitti aika äkkiä tämän orastamien mielenkiintoon. Joo, on itse samaa mieltä. Itsekään en täysin tyrmää. Voi olla moniakin asioita, joita tiede ei pysty selittämään, mutta nimenomaan tämä, voisiko sanoa jopa hieman ylimielinen käsittelytapa, niin se vähän latisti tunnelman. Joo, sittenhän tässä mainittiin kyllä, että eräänä päivänä nämä asiat tulevat olemaan
yleisesti tunnustettuja, ja kyse ei olekaan itse asiassa mistään yliluonnollisesta, vaan sitä, että ihmisten tietoisuus tässä lisääntyy pikkuhiljaa, ja kukapa tietää, näin voi olla, mutta tämän teoksen todistusvoimaa sen asian suhteen, niin sitä en pidä kovin suurena. No, niin. Oliko sitten jotakin aihepiiriä, josta olisit vielä halunnut, että kirjailijat olisi kirjoittanut enemmän tähän yliluonnolliseen liittyen? No, oikeastaan olisin ensisijaisesti halunnut, että olisi vaikka vähän vähennetty näitä aihepiirejä ja pyritty käsittelemään niitä pikkasen laajemmin. Eli jos nyt otetaan sieltä vaikka ihan kirja ensimmäisten joukossa oli rukouksen voima, niin jonkinlaista pohdiskelua siitä vaikka, että mistä näiden tohtoreiden havainnot rukouksen parantavasta voimasta voivat muusta johtua kuin jonkinlaisesta yliluonnollisesta energiasta, niin sillä tavalla olisin mistä tahansa aihepiiristä kuullut mielelläni enemmänkin. Toisaalta tämä jätti sitten semmoisen, että koska käsiteltiin useampi 10 aihepiiriä, kaikki vaikuttavat olevan yksiselitteisesti totta kirjoittajien mielestä, niin miksei sitten käsitelty vaikka zombie-ilmiötä tai vampyyrejä tai kimalaisen lentotaitoa. Että jotenkin sattumanvaraiselta vaikutti tämä valittujen yliluonnollisten asioiden joukko. Niin, olisiko tässä sitten tohtoreiden oma erikoisala alalajit sitten koottuna, että ehkä heillä ei ollut sitten tietämystä lähteä vampyyreiden ja zombien joukkoon. Lumimiehistä oli kuitenkin, mutta ilmeisesti tästä on sen verran luettu, että joo. Tätä kirjaa lukiessani mieleni muistui ehkä noin vuosi sitten lukemani teos Richard Wisemanin kirja Yliluonnollinen ilmiö. Okei. Alaotsakkeella Totuus on jossain sisällämme, ja tässä kirjassa Wiseman pyrkii tieteen keinoin selittämään, että miksi me näemme kummituksia, miten enneunia voidaan selittää, miten esimerkiksi ajatusten luku toimii. Eli ihan tämmöisen arkijärjen nykyisen tieteen tietämyksen valossa selitetään näitä ilmiöitä, mistä nämä johtuu, mistä nämä kokemukset syntyy ja näin edespäin. Ja tällaiseksi sivulukemistoksi virolaisten veljesten kirjalle suosittelinkin tätä yliluonnollinen ilmiö -teosta. Siitä on varmasti hyötyä monelle. Suositteletko siis myös tätä virolaisten veljesten teosta luettavaksi? En. Okei, mutta jos tämä lukee, niin sitten myös tämä lisää lukemista. Joo, nimenomaan tämä Wisemanin kirja sitten siihen kaveriksi. Ymmärrän. Silloin saa ikään kuin kattavamman kokemuksen. Sitten voi ehkä sen jälkeen miettiä, että kummalle kannalle kallistuu. Aivan. Mutta onkohan meidän, Janne, aika jättää hyvästi tälle yliluonnolliselle maailmalle? Se voisi olla nyt järkevää. Palataan takaisin tuonne maan pinnalle ja otetaan tarvittaessa telepaattinen yhteys sitten näihin kirjailijoihin. Näin tehdään. Mitäs, Matti, voit paljastaa meille seuraavasta teoksestamme? Seuraava teos on niin kesäinen, etten tahdo sitä itsekään uskoa. Aurinko ja kuumuus suorastaan häikäisevät jo tässä vaiheessa. Kyllä. Me jäämme ehkä odottelemaan tätä teosta ja tätä lähetystä. Eikö totta? Kyllä. Tätä jäämme odottamaan ja kohtahan se tulee. Hyvin pian. Universumissa vuosikin on kuin silmän räpäys. Näin sanotaan. Kiitos jälleen kerran kuulijoille. Oikein lämmintä kesää. Kiitoksia ja hyvää kesän alkua. Moi. Morjens.